Luku 1. Pitkät varjot lumella. Jossain jääkaudella Euroopassa noin 80 000 vuotta sitten Kaar Neandertalin ihminen oli tulossa mieheksi tai kuolla yrittäessään. Mikä, riippuen siitä, keneltä hänen klaanissaan kysyi, oli käytännössä sama asia. Jos hän palaa ilman mammuttia, heitämme hänet kalliolta alas, sanoi Groba, klaanin virallinen moraalin vahvistaja ja osa-aikainen kivenheittäjä. Perinne. Kaarn puolestaan oli kyyristynyt lumisen pensaan taakse, väristen kuin märkä susipentu, jolla on esiintymisjännitystä. Hän siristeli sumussa eteenpäin vaeltavaa valtavaa varjoa. Se oli poro iso. Lähes kävelevä buffet. Tämä oli hänen koetuksensa, hänen aikuistumisriittinsä, hänen eeppinen hetkensä. Se oli myös erittäin kylmää, ja Kaarn oli erittäin nälkäinen, ja hän oli jotenkin onnistunut unohtamaan terävimmän keihänsä luolaan. Hän oli sen sijaan varustautunut kohtuullisen terävällä kepillä ja suurella määrällä itsevarmuutta, jota hän ei todellakaan ansainnut. Hänen takanaan metsä kuiskaili salaisuuksia, joita vain muinaiset mäntypuut ja hieman humaltuneet oravat pystyivät ymmärtämään. Lumi narisi hänen massiivisten neandertal-jalkainsa alla, jotka olivat enemmän kuin geologisia piirteitä kuin inhimillisiä raajoja. Vain yksi puhdas heitto, Kaarn kuiskasi itselleen. Aivan kuin harjoituksissa, paitsi että kohde ei liikkunut, tai katsomassa minua, tai vihainen, tai mahdollisesti tappava. Porot hörähtivät. Se käänsi sarvipäisen päänsä ja katsoi suoraan Kaarnin silmiin. Kaarn jäätyi. Poro ei. Se syöksyi päälle. Kaarn, ollessaan ylpeä kaksijalkaisen rynnäkkövasaran kaltaisen lajin jäsen, päätti, että järkevin vastaus oli huutaa, heittää keihäänsä johonkin suuntaan kohti Skandinaviaa ja paeta nopeudella, joka yllätti jopa hänet itsensä. Hän kiemurteli lumessa, hyppäsi yli tukkejen, murskasi pensaiden läpi ja mahdollisesti keksi parkourin useita tuhansia vuosia etuajassa. Hänen takanaan porot luovuttivat, hämmentyneinä, lievästi loukkaantuneina ja alkoivat jo laatia voimakasta valitusta metsänneuvostolle. Lopulta Kaarn kompastui juureen, kaatui naamalleen lumihankeen ja jäi siihen liikkumattomana, yrittäen päättää, oliko kuoleminen hypotermiaan vähemmän noloa kuin palata kotiin tyhjätaskuna. Klaani tulihammas, luola oli kaiverrettu jyrkänteen kylkeen, joka näytti siltä, kuin se olisi hävinnyt vedon painovoimalle. Sisällä lämpö, savu ja hiiltyneen villasukon hentotuoksu täyttivät ilman. Vanhin Goran, klaanin tulenvahti ja osa-aikainen filosofi, lähinnä ilman lupaa, tökki tulipesää sellaisella vakavuudella, jota käytetään yleensä kuolirituaaleissa tai erityisen itsepäisten lanttujen kanssa. Poika on henkevä, Goran sanoi. Ja myös hyvin vähän aivoja, mutta esi-isät pitävät tasapainosta. Yhteensopivuus ei paista lihaa, mutisi Laa, parantaja, joka oli puolivälissä ompelemassa soturin reittä ja 3/4 katumassa elämänvalintojaan. Hän palaa, Goran sanoi. Millä? Hänen arvonsa säkissä, viisaudella tai luita? Joka tapauksessa me opimme, Groba murahti. Hänen olisi parempi tuoda jotain, jossa on lihaa. En aio pureskella hänen moraalista kasvuaan. Lumessa Kaarnilla oli hetki. Okei, hän mutisi, pyyhkäisten lunta ja ylpeyttä pois. Se olisi voinut mennä paremmin, mutta kukaan ei nähnyt. Ehkä se on vielä pelastettavissa. Ehkä metsästän jotain pienempää, kuten lintu tai sammal tai erittäin aggressiivinen kivi. Hän vaelteli tuntikausia, hänen vatsansa äänteli niin, että ohikulkevat varikset säikähtivät. Metsä ulottui joka suuntaan, loputon valkoisen, ruskean ja eksistentiaalisen katumuksen laakeus. Lopulta hän törmäsi puroon, jäätynyt tietenkin, kaikki oli jäätynyt, jopa hänen unensa,
Silloin hän näki sen. Jäljet? Ei eläimen. Ei aivan inhimillinen. Jotain erilaista. Keveämpi, herkempi kuin joku, joka käytti kenkiä, jotka eivät toimineet myös aseina. Uteliaana Karen seurasi jälkiä tietämättömänä siitä, että hän oli löytämässä jotain, joka muuttaisi hänen elämänsä, hänen heimonsa ja mahdollisesti koko ihmiskunnan kehityksen kulun. Mutta ennen sitä hän putosi puroon. Se murtui hänen painonsa alla kuin sokerilasi rekvisiitta huonossa esihistoriallisessa saippuasarjassa. Karen päästi äänen, jota voisi kuvailla vain esihistorialliseksi delfiinipaniikiksi, ja heittäytyi hyyseen veteen. Hän nousi pinnalle hetkeä myöhemmin, märkä, jääkylmä ja kiroille murteella, jossa oli vain 12 sanaa, mutta 47 variaatiota au. Mahtavaa, hän mutisi. Nyt haisevat kuin kylmä mammutin pissi. Sitten hän näki varjon. Aukean toisella puolella, lumisten puiden taustalla, seisoi hahmo, kätshoikka, pystyssä, ei neandertalilainen. Karen räpytti silmiään. Hahmo ei liikahtanut, hän astui askeleen eteenpäin. Hahmo heitti häntä kohti kiven. Karen väisti. Ystävä? Hän huusi nostettujen käsien ja hieman pelokkaan optimismin universaalilla kielellä. Hahmo sanoi jotain. Se kuulosti melodiselta pehmeä, hämmentävän sikid. Karen ei ymmärtänyt siitä mitään, mutta tunsi itsensä oudosti pilkatuksi. Sitten hahmo katosi metsään. Karen, itselleenkin tuntemattomista syistä, lähti perään. Takaisin luolassa Goran tuijotti tulta. Tuuli muuttuu, hän sanoi. Jotain on tulossa. Laasaa pyöritti silmiään. On talvi, Goran. Tuuli muuttuu aina. Ei, hän väitti. Tämä on kohtalo, käännekohta, pyhä muutos. Groba astui sisään, raahaten jäätynyttä piikkisikaa, joka oli leivän kokoinen. Löysin illallisen, hän sanoi. Onko kukaan nähnyt poikaa, vai pitäisikö meidän vain julistaa hänet hieman kuolleeksi ja syödä hänen tähteensä? Hän kulkee tuntemattoman polkua, Goran sanoi juhlallisesti. Kuulostaa hienolta tavalla sanoa eksynyt metsään kuin idiootti, Groba murahti. Ehkä, mutta jokainen tarina alkaa hullulla. Toivotaan vain, että meidän päättyy johonkin syötävään. Karen ei saanut hahmoa kiinni sinä päivänä, tai seuraavana, mutta hän löysi jatkuvasti merkkejä. Omituiset jalanjäljet. Jälkiä puissa. Kerran karkeasti piirretty kuva kivessä, joka näytti epäilyttävästi siltä, kuin hymyilevä naama olisi näyttänyt hänelle keskisormea. Hän alkoi miettiä, oliko häntä kiusattu, ja oudosti hän ei välittänyt. Ensimmäistä kertaa elämässään hän ei ollut vain vahva, selkä tai tuleva mammuttien ruoka. Hän jahtasi mysteeriä, legenda. Mahdollisesti lievän hypotermian aiheuttama hallusinaatio, mutta mikä tahansa se oli siellä ulkona. Odottaen ja Karen liekkihammas, ei kenenkään erityisen kuuluisan poika, aikoi löytää sen. Vaikka hänen olisi pitänyt keksiä matkan varrella stalkkaus, lumikenkiä ja emotionaalinen haavoittuvuus. Luku 1. Pitkät varjot lumella. Jossain jääkaudella Euroopassa noin 80 000 vuotta sitten Karen neandertalilainen oli tulossa mieheksi tai kuolla yrittäessään. Mikä, riippuen siitä, keneltä hänen klaanissaan kysyi, oli käytännössä sama asia. Jos hän palaa ilman mammuttia, heitämme hänet kalliolta alas, sanoi Groba, klaanin virallinen moraalivahvistaja ja osa-aikainen kivenheittäjä. Perinne! Karen puolestaan oli kyyristynyt lumisen pensaan taakse, väristen kuin märkä susipentu esiintymisjännityksestä. Hän siristeli sumussa edessään kulkevaa, valtavaa varjoa. Se oli poro, iso. Lähes kävelevä buffet.
Tämä oli hänen koetuksensa, hänen aikuistumisriittinsä, hänen eeppinen hetkensä. Se oli myös erittäin kylmää, ja Kaarn oli erittäin nälkäinen, ja hän oli jotenkin onnistunut unohtamaan terävimmän keihäänsä luolaan. Hän oli sen sijaan varustautunut kohtuullisen terävällä kepillä ja valtavalla määrällä itsevarmuutta, jota hän ei todellakaan ansainnut. Hänen takanaan metsä kuiskasi salaisuuksia, joita vain muinaiset mäntypuut ja hieman humaltuneet oravat pystyivät ymmärtämään. Lumi narisi hänen massiivisten neandertal-jalkaensa alla, jotka olivat enemmän kuin geologisia piirteitä kuin ihmisen raajoja. Vain yksi puhdas heitto, Kaarn kuiskasi itselleen. Aivan kuten harjoituksessa, paitsi että kohde ei liikkunut, tai katsomassa minua, tai vihainen, tai mahdollisesti kohtalokasta. Poro hörähti. Se käänsi sarvipäisen päänsä ja lukitsi katseensa Kaarnin kanssa. Kaarn jäätyi. Poro ei. Se syöksyi päälle. Kaarn, ollessaan ylpeä kaksijalkaisen rynnäkkövasaran kaltaisen lajin jäsen, päätti, että järkevin vastaus oli huutaa, heittää keihäänsä johonkin suuntaan kohti Skandinaviaa ja paeta nopeudella, joka yllätti jopa hänet itsensä. Hän juoksi siksakkia lumen läpi, hyppäsi yli tukkeista, rysähti pensaiden läpi ja mahdollisesti keksi parkourin useita tuhansia vuosia etuajassa. Hänen takanaan porot luovuttivat, hämmentyneinä, lievästi loukkaantuneina, ja alkoivat jo laatia voimakasta valitusta metsänneuvostolle. Lopulta Haarn kompastui juureen, kaatui naamalleen lumihankeen ja jäi sinne liikkumattomana, yrittäen päättää, oliko jäätyminen kuoliaaksi vähemmän noloa kuin tyhjin käsin kotiin palaaminen. Klaani Tulihammas luola oli kaiverrettu jyrkänteen kylkeen, joka näytti siltä, kuin se olisi hävinnyt vedon painovoimalle. Sisällä lämpö, savu ja hiiltyneen villasukon hentotuoksu täyttivät ilman. Vanhin Goran, klaanin tulenvahti ja osa-aikainen filosofi, lähinnä ilman lupaa, tökki tulipesää sellaisella vakavuudella, jota käytetään yleensä kuolirituaaleissa tai erityisen itsepäisten lanttujen kanssa. Poika on henkevä, Goran sanoi, ja myös hyvin vähän aivoja, mutta esi-isät pitävät tasapainosta. Yhteensopivuus ei paista lihaa, mutisi Laa, parantaja, joka oli puolivälissä ompelemassa soturin reittä ja 3/4 katumassa elämän valintojaan. Hän palaa, Goran sanoi. Millä? Hänen arvonsa säkissä, viisaudella tai luita. Joka tapauksessa me opimme, Groba murahti. Hänen olisi parempi tuoda jotain, jossa on lihaa. En aio pureskella hänen moraalista kasvuaan. Lumessa Kaarnilla oli hetki. Okei, hän mutisi, pyyhkäisten lunta ja ylpeyttä pois. Se olisi voinut mennä paremmin, mutta kukaan ei nähnyt. Ehkä se on vielä pelastettavissa. Ehkä metsästän jotain pienempää, kuten lintu tai sammal, tai erittäin aggressiivinen kivi. Hän vaelteli tuntikausia, hänen vatsansa äänteli niin, että ohi kulkevat varikset säikähtivät. Metsä ulottui joka suuntaan, loputon valkoisen, ruskean ja eksistentiaalisen katumuksen laakeus. Lopulta hän törmäsi puroon. Jäätynyt. Tietenkin, kaikki oli jäätynyt. Jopa hänen unensa. Silloin hän näki sen. Jäljet, ei eläimen, ei aivan inhimillinen, jotain erilaista, keveämpi, herkempi. Kuin joku, joka käytti kenkiä, jotka eivät toimineet myös aseina. Uteliaana Kaarn seurasi jälkiä tietämättömänä siitä, että hän oli löytämässä jotain, joka muuttaisi hänen elämänsä, hänen heimonsa ja mahdollisesti koko ihmiskunnan kehityksen kulun. Mutta ennen sitä hän putosi puroon. Se murtui hänen painonsa alla kuin sokerilasi rekvisiitta huonossa esihistoriallisessa saippuasarjassa. Kaarn päästi äänen, jota voisi kuvailla vain esihistorialliseksi delfiinipaniikiksi, ja heittäytyi hyyseen veteen. Hän nousi pinnalle hetkeä myöhemmin, märkä, jääkylmä ja kiroillen murteella,
jossa oli vain 12 sanaa, mutta 47 variaatiota. Au. Mahtavaa, hän mutisi. Nyt haisevat kuin kylmä mammutin pissi. Sitten hän näki varjon. Aukean toisella puolella, lumisten puiden taustalla, seisoi hahmo, pitkä, hoikka, pystyssä. Ei neandertalilainen. Karen räpytti silmiään. Hahmo ei liikahtanut, hän astui askeleen eteenpäin. Hahmo heitti häntä kohti kiven. Karen väisti. Ystävä, hän huusi nostettujen käsien ja hieman pelokkaan optimismin universaalilla kielellä. Hahmo sanoi jotain. Se kuulosti melodiselta, pehmeä, hämmentävän selkeä. Karen ei ymmärtänyt siitä mitään, mutta tunsi itsensä oudosti pilkatuksi. Sitten hahmo katosi metsään. Karen itselleenkin tuntemattomista syistä lähti perään. Takaisin luolassa Goran tuijotti tulta. Tuuli muuttuu, hän sanoi. Jotain on tulossa. La pyöritti silmiään. On talvi, Goran, tuuli muuttuu aina. Ei, hän väitti. Tämä on kohtalo. Käännekohta, pyhä muutos. Groba astui sisään, raahaten jäätynyttä piikkisikaa, joka oli leivän kokoinen. Löysin illallisen, hän sanoi. Onko kukaan nähnyt poikaa? Vai pitäisikö meidän vain julistaa hänet hieman kuolleeksi ja syödä hänen tähteensä? Hän kulkee tuntemattoman polkua, Goran sanoi juhlallisesti. Kuulostaa hienolta tavalla sanoa eksynyt metsään kuin idiootti, Groba murahti. Ehkä, mutta jokainen tarina alkaa hullulla. Toivotaan vain, että meidän päättyy johonkin syötävään. Karen ei saanut hahmoa kiinni sinä päivänä, tai seuraavana, mutta hän löysi jatkuvasti merkkejä. Omituiset jalanjäljet, jälkiä puissa. Kerran hän näki karkean piirroksen kivessä, joka näytti epäilyttävästi siltä, kuin hymyilevä naama olisi näyttänyt hänelle keskisormea. Hän alkoi miettiä, oliko häntä kiusattu, ja oudosti hän ei välittänyt. Ensimmäistä kertaa elämässään hän ei ollut vain vahva selkä tai tuleva mammutin ruoka. Hän jahtasi arvoitusta. Legenda. Mahdollisesti lievän hypotermian aiheuttama harha. Mutta olihan se mitä tahansa. Se oli siellä. Odottamassa. Ja Karen, liekkihammas, ei kenenkään erityisen kuuluisan poika, aikoi löytää sen. Vaikka hänen olisi pitänyt keksiä matkan varrella hiippailu, lumikenkiä ja emotionaalista haavoittuvuutta. Luku 2. Kylmän kivikatteen alla luolan katto vuoti. Tämä ei ollut yllätys. Kaikessa luolassa joko vuoti, savusi, tiputti vettä tai teki häiritseviä ääniä, kun tuli alkoi hiipua. Karen oli kasvanut täällä tämän sahalaitaisen kalkkikivikaaren alla, joka näytti olevan maan tapa kohauttaa olkapäitään, ja hän oli oppinut nukkumaan tuulen, lumimyrskyjen ja satunnaisten katosta putoavien, säikähtyneiden pesukarhujen läpi. Tänään kuitenkin luola oli hiljaisempi kuin tavallisesti. Liian hiljaista. Sellainen hiljaisuus, joka vihjasi, että jokin oli räjähtämäisillään, tai että joku oli vahingossa pudottanut taas käyneen jakin rakon pataankin. Goran, tulenkantaja, istui päähuoneen keskellä, ympärillään hiiloksia ja savua, hyräillen sävyttömästi samalla, kun tökki kepillä tuhkaan tyytyväisenä kuin mies, joka tiesi antavansa jollekulle täysin pyytämättömän näyn. La jauhoi jotain epäilyttävän sammalmaista tahnaksi. Groba hioi kiviä toisiaan vasten, mutisten väkivaltaisia kehtolauluja itselleen. Entä muu klaani? He teeskentelivät, etteivät olleet huolissaan. 3 päivää, La sanoi lopulta. 3? Groba ärähti. Se on käytännössä mammutin raskausaika. Se on 22 kuukautta, Goran korjasi. Groba heitti häntä pikkukivellä. Ehkä hän löysi jotain, La sanoi, enemmän itselleen kuin kenellekään muulle.
Ehkä hän metsästää. Ehkä. Ehkä hän putosi kuoppaan ja meni naimisiin ahman kanssa, Groba murahti. Ehkä hän harjoittelee palaamaan ilman päätä ja silti keksiä tekosyitä. Goran, kuten aina, valitsi olla mystinen. Jää puhuu, tuli uneksii. Kaarn on tiellä, jota harvat voivat kulkea. Oi, hän kävelee varmasti, Groba mutisi. Luultavasti ympyrää. Kaarn käveli itse asiassa ympyrää. Isoja. Sen ympärillä, mikä näytti olevan valtava, hylätty mäyräluola, jota hän oli vahvasti harkitsemassa muuntavansa väliaikaiseksi Airbnbiksi. Hän oli läpimärkä, jääkylmä, nälissään ja lievästi vakuuttunut siitä, että edellinen salaperäinen hahmo oli kiroillut hänet jollakin nimeltä Juonen käänne. Hän mutisi muinaisia neandertalilaisia kirouksia itsekseen. Jäätä munaläskissäni ja toivottavasti mammottisi ei koskaan kylve, ja se kaikkien suosikki, Auts. Lopulta hän kompastui, kirjaimellisesti, turvapaikkaan, matalaan luolaan, jonka seinät olivat nokisten ja haalistuneiden piirustusten peitossa, ja jossa leijui muinaisten karhujen pierujen pistävä haju, toisin sanoen täydellinen. Hän teki tulen sukupolvien ajan periytyneillä tekniikoilla, piikivellä, kuivatulla sammalella, vihalla ja toistuvalla itsesäälillä. Tuli syttyi niitä räiskähtäen, ja Kaarn tuijotti siihen. Hän alkoi piirtää. Ei mitään hienoa, vain viivoja, pisteitä, karkea poro ja tikkuukko, jolla on erittäin suuret kulmakarvat. Hän itse. Sitten, kun hän lisäsi liekkejä poron alle, hän kuuli äänen, yskä herkästi. Epäilemättä inhimillinen, hän kääntyi. Siellä, luolan suulla, seisoi hahmo jälleen. Vain tällä kertaa hän ei ollut siluetti. Hän oli todellinen. Hän oli ihminen, mutta ei kuten hän. Hoikka, suora. Vaatteet ommeltu, ei kääritty. Silmissä terävyys, kuin hän olisi jo arvioinut hänen tulensa, hänen piirustuksensa ja hänen yleisen elämänsuuntansa. Kaarn räpäytti silmiään, hän kohotti kulmakarvaansa, sitten hän aivasti, yhy, hän sanoi, vaikka ei ollut aavistustakaan, mitä se tarkoitti. Hän astui lähemmäs. Kaarn tarjosi hänelle palan savustettua oravaa. Hän otti sen vastaan epäluuloisesti, nuuhki sitä ja söi kuitenkin. Seuraavan tunnin he tuijottivat toisiaan tulen yli. Hän osoitti itseään. Allah, hän osoitti itseään. Kaarn, hän osoitti piirustusta, sitten häneen. Sitten hän nauroi. Kaarn hymyili. Kieli oli yliarvostettua. Takaisin tulihammaskivessä Goran nousi äkisti seisomaan. Syytä syttyy. Laa katsoi ylös. Mitä nyt? Risteys, toisen kosketus, tulien ja muodon liitto. Groba nousi myös. Oletko saamassa toisen aivohalvauksen, Goran? Kaarn on tavannut toisen. Mikä toinen? Se, joka kävelee kuin me, mutta ei. Puhuu kuin tuuli, tuoksuu yrteiltä. Se, josta on ennustettu. Groba heitti toisen kiven. Ennustin tämän. Luolassa Kaarn ja Alah istuivat nyt lähellä toisiaan, jakamassa lämpöä. Sanat ovat yhä kömpelöitä, mutta eleet, ne toimivat hyvin. Hän näytti hänelle laukkunsa, kudottu, ei karkeasti sidottu. Sisällä piikiveä, kuivattua lihaa, tyylikkäästi tehtyjä työkaluja. Hän näytti hänelle sauvaansa. Se oli myönnettävästi vähemmän vaikuttava. Silti hän hymyili. Ulkona lumi satoi tiheämmin. Maailma kutistui tulenvalon, hengityksen ja jaetun uteliaisuuden hehkuksi, ja jossain syvällä Kaarnin vatsassa, nälän ja hypotermian ohi, jokin uusi välkähti, toivo tai kaasua, luultavasti molemmat. Mutta ehdottomasti jonkin suuren alun. Kaarn yrittää selittää, mitä mammutti on, tulkitsevan tanssin avulla. Luku keesä, siluetit ja ansat, Kaarn heräsi pureskelun ääneen. Ei se rauhoittava ääni, kun heimolainen pureskelee villamammutin kylkiluita. Ei, tämä oli herkkää, metodinen,
Kuin joku, joka kunnioitti ruokaa, hän avasi toisen silmänsä. Allah söi kuivatun lihan suikaleen, elegantisti, ikään kuin se olisi 3 ruokalajin illallinen eikä esihistoriallinen nahkalevy. Kaarn nousi istumaan, hiukset kuin salaman iskemä heinäsuova. Hänen vatsansa murisi vastalauseena, kovasti. Allah kohotti kulmakarvaansa, hän kaivoi repustaan ja heitti hänelle jotain, se osui häntä kasvoihin. Kiitos, hän sanoi, ottaen palan vastaan yhtä sulavasti kuin villimäyrä löytäisi herkkuja. He pureskelivat hiljaisuudessa. Keskinäinen epäluulo oli antanut tilaa varovaiselle uteliaisuudelle ja ruoansulatusäänet. Aamiaisen jälkeen Kaarn yritti kommunikoida. Hän osoitti häntä, teki kädellään kävelyliikkeen ja osoitti sitten horisonttiin. Allah räpytteli silmiään. Hän yritti uudelleen, tällä kertaa dramaattisemmin, heiluttaen raajojaan kuin hämmentynyt mustekala. Hän kurtisti kulmiaan. Sitten hän vastasi omalla pantomiimillaan, johon kuului kumarrus, lintu ja mahdollisesti tulkitseva tanssi. He molemmat tuijottivat toisiaan täysin eksyneinä. Tämä sujuu hienosti, Kaarn mutisi. Todellinen kulttuurivaihto aikojen alusta. Takaisin Flametoothin päämajassa Groba oli kesken heittelyn. Kivi, ei oksennus, vaikka kumpikin oli mahdollista. Hän on ollut poissa liian kauan, hän sähisi. Jos en pian lyö jotain, alan keksiä uskontoa. Liian myöhäistä, sanoi Goran, joka parhaillaan meditoi ylösalaisin mammutin kallon päällä. Hänen olisi pitänyt palata, Laadetta lisäsi. Jopa idiootit eivät katoa näin pitkäksi aikaa, elleivät he löydä jotain häiritsevää. Tai kuollut. Goran avasi toisen silmänsä. Hän oppii. Groba sylkäisi tuleen. Hän oppii toivottavasti selviytymään päähyökkäyksestä, koska juuri sitä hän saa, kun hän astuu sisään. Samaan aikaan Kaarn ja Allah olivat löytäneet yhteisen rakkauden asioiden heittämisen puihin. Se oli alkanut tarpeeksi viattomasti. Kaarn oli heittänyt kiven halkoon. Allah, selvästi kilpailuhenkinen, oli heittänyt kiven kovemmin. Sitten korkeammalle. Sitten taaksepäin olkapään yli. Keskipäivään mennessä he olivat keksineet ensimmäisen olympialajin, alkuperäisen kiven heiton. Kaarn hävisi, huonosti, mutta vain siksi, että Allah jatkoi huijaamista olemalla tarkka ja strateginen eikä kompastumalla omiin jalkoihinsa. Selvä, hän sanoi, nousten ylös jälleen yhden epäonnistuneen kuperkeikan jälkeen. Sinä voitit. Allah hymyili, kädet ylhäällä kuin voitokas peura jumalatar. Sitten he kuulivat napsahduksen. Molemmat jähmettyivät. Toinen ääni. Matala murina ja sitten murina. Puiden rajalta ilmestyi 2 jykevää varjoa. Sudet. Hirmuinen, lihaksikkaita. Selvästi eivät ole vegaanit. Kaarn teki sen, mitä rohkea Neandertalin ihminen tekisi. Hän huusi ja heilutti käsiään. Allah käytännöllisempänä veti esiin keihään ja otti asennon, joka huusi, olen tehnyt tämän ennenkin ja tulet katumaan valintojasi. Sudet etenivät. Yksi hyökkäsi. Kaarn yritti taklata sitä. Hän epäonnistui. Lähes. Hän oikeastaan kompastui tukkiin ja syöksyi suoraan suden päälle, mikä saattoi teknisesti toimia. Kaos. Murinaa. Huutoa. Yksi susi juoksi pakoon. Toinen yritti purra Kaarnin kasvoja, mutta sai nopeasti kepinvarren päähänsä Alahin keihään varresta. Lopulta hiljaisuus. He olivat elossa. Peitettyinä lumella, mustelmilla ja eksistentiaalisella ahdistuksella, mutta elossa. Kaarn nousi istumaan, hengitys huuruuntui ilmaan. Oletko kunnossa? Allah nyökkäsi. Sitten hän kumartui alas ja tempaisi hänet ylös
kuin hän olisi painanut vain 3 höyhentä ja puoli kiveä. Kaarn räpäytti silmiään. Olet vahva. Hän jännitti kättään, hän pyörtyi hieman. Myöhemmin sinä yönä he istuivat lähellä tulta. Taaskaan. Ala piirsi muotoja maahan. Ympyröitä, viivat. Tähdet. Kaarn yritti kopioida häntä. Hänen piirroksensa näytti mammutilta, joka oli pudonnut mäeltä ja kuollut häpeästä. He nauroivat. Se oli ensimmäinen kerta, kun Kaarn oli nauranut viikkoihin. Sitten hän osoitti rintaansa. Allah! Hän osoitti häntä. Allah! Hän nyökkäsi. Sitten hän osoitti kaulaketjussaan olevaa kaiverrusta kuvio, jonka yläpuolella on aurinko. Aurinkonainen? Kaarn arveli. Hän hymyili. Sitten osoitti häntä. Kaarn. Hän kallisti päätään. Sitten osoitti hänen kulmakarvansa ylle. Hän nyökkäsi. Hän piirsi kiven. Luuleksä, että mä olen tyhmä? Hän hymyili leveämmin. Okei, reilua. Flametooth luolassa Goran julisti. Hän on sitoutunut. Mihin? Groba vaati. Puu, hallusinaatio, syvästi hämmentynyt karhu, muu, raja ylitetään. Groba nousi, naksautti sormiaan ja sanoi. Jos hän ei ole takaisin 2 päivässä, minä ristin jotain, hänen kallonsa. Seuraavana aamuna Kaarn ja Ala jäljittivät riistaa yhdessä. Ihan vähän. Kaarn astui enimmäkseen oksille, pelotti lintuja ja kaatui matalaan rotkoon. Ala sen sijaan liikkui kuin tuuli saappaissa. He löysivät jäljen. Villisika. Iso. Mahdollisesti pienen hevosen kokoinen, jolla on vihaongelmia. Ala viittasi sen kylkeen. Kaarn nyökkäsi itsevarmasti. 10 minuutin kuluttua hän roikkui ylösalaisin ansassa, johon hän ei todellakaan tarkoittanut astua. Apua, hän sanoi, keinuen lempeästi. Ala käveli lähemmäs, nauraen niin kovasti, että hän melkein pudotti keihäänsä. Hän kaatoi hänet. Hän laskeutui maahan kolisten, voihki ja kääntyi ympäri. Niin, hän murahti. Kulttuurien törmäys sujuu hyvin, luuletko? Ala ojensi kätensä. Kaarn otti sen. Myöhemmin, taas tulen äärellä, Kaarn yritti kertoa tarinoita. Hän esitti pantomiimilla jataa epäonnistuneen sen poron metsästyksensä. Ala nauroi hiljaa. Hän esitti hyökkäävää petoa. Hänen sankarillinen heittonsa. Hänen jalo perääntymisensä, joka näytti lähinnä siltä, että hän huitoi villisti ja huusi. Hän taputti. Sitten hän esitti oman tarinansa, elegantti, rohkea, päättyen symboliseen auringonnousuliikkeeseen. He taputtivat yhdessä. Nauroivat, ja jotain outoa heräsi Kaarnin rinnassa. Yhteys. Hän ei vieläkään tiennyt, kuka hän oli, tai mistä hän oli kotoisin, mutta hän tiesi tämän. Hän näki hänet, ei vain hauiksia ja kulmakarvoja. Hän sen mammuttirasvan alla. Ja ehkä, vain ehkä, hän ei ollut hänen silmissään täydellinen idiootti, vaikka hän kaatuikin 3 kuoppaan 1 päivän aikana. Luku 4. Vieraiden lämpö. Aurinko nousi kuin välinpitämätön kananmunan keltuainen, joka oli levitetty jääkylmälle taivaalle. Kaarn räpytteli silmiään vaaleassa valossa, yhä epävarmana siitä, oliko viime yö todella tapahtunut vai oliko hän vain uneksinut naisesta, joka osasi heittää kiviä paremmin kuin hän ja painia susien kanssa huvikseen. Ei, hän oli todellinen. Hän purki leiriä. Ala liikkui päättäväisesti, rullasi varusteitaan, laittoi ruokaa piiloon ja heitti Kaarnille silloin tällöin katseen, joka sanoi, olet söpö, mutta myös vaaraksi itsellesi ja pienille nisäkkäille. Mihin me olemme menossa? Kaarn kysyi, viittoen joka suuntaan kuin säistä hämmentynyt kana. Ala osoitti itään.
Mysterioosinen, hiljainen osoittaminen. Klassikko. Hän seurasi, tietenkin. Kuin uskollinen, lievästi hämmentynyt, äärimmäisen lihaksikas pentu. He kävelivät tuntikausia. Lumi narskui heidän jalkojensa alla. Linnut pilkkasivat heitä puiden latvoista. Kaarn liukastui jäätyneelle kohdalle ja kirosi niin kovaa, että säikäytti pöllön varhaiseen sulkasatoon. Lopulta he saavuttivat jyrkänteen. Alhaalla laaksossa oli kylä, mutta ei kuten Kaarnin. Siistit teltat, puukehykset, järjestetty asettelu. Savua nousi lempeinä kiehkuina keskeisistä tulipesistä. Lapset leikkivät kepillä, jotka eivät selvästi olleet aseita. Kaarnin aivot pysähtyivät. Ovatko ne puhtaita? Ala säihkyi. Hän otti hänen kätensä. Kaarn unohti heti, miten jalat toimivat. Hän kompuroi koko matkan alas mäkeä, osittain maaston vuoksi, osittain siksi, että kaunis nainen piti hänen kädestään kiinni, ja osittain siksi, että painovoima on sydämetön peto. Ensimmäinen, joka tervehti heitä, oli pitkä mies, jolla oli erittäin hyvin hoidettu parta ja ryhti, joka viittasi siihen, ettei hän ollut koskaan vahingossa iskenyt päätään puuhun. Hän puhui alahin kieltä. Hän vastasi sujuvasti. Kaarn räpytteli silmiään kuin pöllö kirkkaassa päivänvalossa. Sitten mies kääntyi Kaarnin puoleen. Hän hymyili, kohtelias varovainen. Sitten hän sanoi jotain, mikä kuulosti miellyttävältä. Kaarn vastasi ainoalla tavalla, jonka hän tiesi. Hän paisutti rintaansa, löi sitä kahdesti ja sanoi, Kaarn, vahva. Jahtaa, mammutti, kaatua, vielä kävellä, mies nyökkäsi kohteliaasti. Ikään kuin Kaarn olisi juuri lausunut ihanan runon kiven rapautumisesta. Sitten joku heitti häntä keitolla. Se ei ollut pahantahtoista. Luultavasti. Lapsi oli vaeltanut liian lähelle kulhonsa kanssa, kompastunut ja vahingossa kastellut Kaarnin sillä, mitä hän myöhemmin kuvailisi haaleaksi juurimössöksi ja petokseksi. Leiri pysähtyi. Kaikki katseet olivat nyt oudossa karvaisessa miehessä, joka valui liemessä ja hämmennyksessä. Kaarn nuolaisi huuliaan. Ei paha, tarvitsee suolaa. Yleisö purskahti nauruun. Juuri näin hänet hyväksyttiin, tai ainakin siedetty. Sama asia, oikeastaan. Ala johti hänet läpi kylän. Hän esitteli hänet ihmisille. Nimiä vaihdettiin. Kulhot jaettiin. Eräänä hetkenä hänelle annettiin seremoniallinen luuhattu, jonka hän vahingossa söi puoliksi luulen sitä järkyksi. Kulttuurivaihto oli vaikeaa. Sinä iltana pidettiin juhla. Tuli roihusi. Musiikki kaikui, outoja, kitaran kaltaisia asioita, joissa oli sisus ja salaisuus. Ihmiset tanssivat. Kaarn yritti. Se oli hälyttävää. Hän liikkui kuin mies, joka painii näkymättömien haamujen kanssa samalla kun väistää ampiaisia. Lapset taputtivat. Vanhukset itkivät. Yksi nainen pyörtyi mahdollisesti naurusta. Silti hän hymyili. Hän oli onnellinen. Kunnes päällikkö puhui. Mies, jolla oli hyvä parta, nousi seisomaan. Hän sanoi monia asioita. Eleillä. Intohimo, osoittaminen, ala käännetty, ihan vähän. Hän sanoo, jotkut ihmiset eivät luota sinuun. Iso karvainen. Pelottava kulmakarva. Ei pahalla. Ei pahakseni, Kaarn mutisi. Olen kuullut pahempaa omalta äidiltäni. Hän haluaa sinun todistavan itsesi. Auta metsästyksessä. Tuokaa lihaa. Näytä arvosi. Kaarn nyökkäsi vakavana. Helppoa. Olen hyvä lyömään asioita. Vähemmän hyviä siinä, ettemme saa osumaa, mutta erittäin innokas. Päällikkö nosti seremoniallisen kepin. Kaikki hurraavat. Kaarn nousi, venytteli vahingossa ja kaatoi keittokattilan. Yleisö hiljeni.
Ops. Seuraavana aamuna Kaarn oli varustautunut keihäällä, varakeihäällä ja pussillisella jotain, mitä Alah kutsui nimellä välipalat. Hän liittyi sapiensien metsästysryhmään, 8 miestä ja naista, joilla oli hoikat aseet, sujuvat strategiat ja puhtaat kynnet. Kaarn tunsi itsensä hyvin suureksi, ja hyvin hikinen, he seurasivat valtavaa hirveää. Suuret sarvet, majesteettinen, äärimmäisen nopea. Kaarn halusi hyökätä. Alah pidätteli häntä. Ota hetki, hän kuiskasi. Trap! Ah, kyllä. Logic, he flankkasivat, ympyröivät, sulkeutui. Sitten joku aivasti. Hirvi pinkaisi pakoon, sekasorto, huutoa, juoksemista. Kaarn lähti sen perään unohtaen kaiken paitsi yhden syvään juurtuneen vaiston, jahtaa, iske. Murise. Toista. Seuraavaksi oli 20 minuuttia puhdasta slapstickia. Kaarn kompastui 3 pensaseen, kaatui puroon, liukui alas mäkeä, päähyppäsi oravaan ja lopulta heittäytyi puun rungolta majesteettisessa hidastetussa hypyssä, joka päättyi siihen, että hän laskeutui naamalleen hirven takapuoleen. Molemmat huusivat. Mutta jotenkin, hirvi kompastui, kaatui ja lävisti itsensä terävällä kepillä, joka oli juuttunut 2 kiven väliin. Kaarn nousi istumaan hämmentyneenä, voitokkaana ja peitettynä hirven sylkeen. Metsästäjät saapuivat, he tuijottivat. Kaarn seisoi, nosti molemmat nyrkit. Me metsästämme, me voitamme. Me varmasti tarvitsemme tetanusta. Heimo karjoi hyväksyvästi. Leirissä juhla oli vieläkin suurempi. Lauluja laulettiin Kaarnin kunniaksi, vaikka mikään niistä ei riimitellyt tai ollut johdonmukaisessa melodiassa. Silti ajatus oli tärkein. Päällikkö nyökkäsi hänelle, kunnioittavasti Alah hymyili. Kaarn nosti kulhon, uusille ystäville, oudolle keitolle ja siihen, ettei kuole yrittäessään tehdä vaikutuksen. Kaikki riemuitsivat. Kun tuli rätisi ja tähdet vilkkuivat ylhäällä, Kaarn nojautui lähelle Alaa. Niin, kansasi pitää minusta? He ovat yllättyneitä siitä, että selvisit omista jaloistasi. Mutta kyllä, hän säihkyi, hän otti hänen nipon kätensä. Jossain metsässä orava katsoi kauhulla, se muisti. Luku 5. Verilöyly lumella. Kaarn heräsi hymy kasvoillaan ja orava pesäpaikalla hiuksissaan. Tämä ei ollut tavatonta. Mikä oli epätavallista, oli se, että orava katsoi häntä, kiljaisi kauhusta ja juoksi pakoon kuin paeten sotarikosta. No, Kaarn mutisi, istuutuen ja ravistaen lumet selästään. Ainakin joku muistaa eilisen illan. Hän venytteli, pieraisi sankarillisesti ja vaelsi kohti kylän toria, jossa aamiainen oli jo valmistumassa erittäin järjestäytyneen Homo sapiens-ryhmän toimesta, joka selvästi ei ollut koskaan nähnyt aamiaisen muuttuvan puukotukseksi puolikkaasta palaneesta lantusta, kuten Clan Flame Toothissa. Alah oli siellä, tietenkin, istuen jalat ristissä päällikön ja 2 vanhimman kanssa. He olivat syvällä keskustelussa. Intensiivinen, vakava, jolla Shulamimota oli jopa sulka hiuksissa. Silloin tiesit, että kyseessä oli poliittista. Kaarn käveli lähelle, istui alas ilman kutsua ja alkoi pureskella kepeä. Huone, teltta, neuvostopiiri, mysteerikatos, hiljeni. Päällikkö sanoi jotain. Tiukka, raskaasti Alah käänsi. Hän sanoo, että muut heimot ovat huomanneet sinut, he ajattelevat, että olet vaarallinen, että ehkä sinä. Vakoilet. Kaarn räpytti silmiään. Vakoilu? En osaa juuri sitoa solmuja. Käytin eilen 12 minuuttia yrittäessäni selvittää, oliko kivi ruokaa. Alah nyrpisti suutaan. Kerroin heille sen. He ajattelevat, että juuri tuollaisia asioita vakoja sanoisi. Tämä on syrjintää. Vastaan kulmakarvani. Päällikkö kurtisti kulmiaan. Toinen vanhin nousi, pitäen kädessään nahkaa,
johon oli maalattu pyörteileviä kuvioita ja kirkkaita värejä. Hän osoitti sitä. Sitten Kaarnille. Sitten hän teki ympyrän käsillään ja pistävän eleen. Kaarn hengähti. Sanooko hän, että puukotin aurinkoa, koska jos niin on, se on valhe ja haluaan oikeudenkäynnin. Alah kuiskasi. Hän sanoo, että häpäisit esi-isien maalauksen. Kaarn jäätyi. Mikä maalaus? Se, johon kaaduin eilen illalla, kun yritit halata sitä vuohta. He ovat hyvin järkyttyneitä. Vuohi näytti yksinäiseltä. Levittelit käyneen marjamehun heidän kunnioitetun kuun isoäidin kasvoille. Kaarn mietti tätä. Okei, kyllä, se kuulostaa pahalta, kun sanot sen noin. Hätäkokous kutsuttiin koolle. Rumpuja lyötiin, tuli sytytettiin. Ihmiset kokoontuivat vihaisina turkkisi- ja tuomiokerroksina. Kaarn seisoi heidän edessään, väristen hieman ja yrittäen piiloutua kalaluista tehdyyn koristekasviin. Päällikkö nosti kätensä. Alah astui eteenpäin kääntääkseen. Sitten joku väkijoukosta huusi. Nuori mies. Pitkä, viimeistelty. Kulmakarvat hoidettu. Sellainen sapiens, joka käytti turkistakkiaan kuin muotitietoista lausuntoa. Se on Orrak, Alah kuiskasi. Hän ei pidä sinusta. Miksi? Koska sinä olet olemassa. Ja koska pidän sinusta. Kaarn pönkitti rintaansa. Sitten hän heti katui sitä, kun nappi hänen lainatusta tunikastaan irtosi ja osui lasta. Orrak astui askeleen eteenpäin. Hän osoitti täydellisen symmetrisellä sormellaan Kaarnia ja piti puheen. Se oli intohimoinen, tunteellinen. Tein muutaman tarpeettoman lantion työntöliikkeen. Hän haastaa sinut, Alah sanoi. Duelliin, Kaarn räpäytti silmiään. Duelli, kuin kivillä, tai runoutta, olkoon se runoutta. Hyväksyt, eikö niin? Kaarn, joka ei koskaan miettinyt ennen kuin suostui väkivaltaan, huusi, kyllä! Yleisö riemuitsi. Sitten he haukkoivat henkeään. Mitä? Kaarn kysyi. Julistit juuri kaksintaistelun heimosi kunniaksi. Teinkö niin? Jees. Hän kääntyi Orrakin puoleen. Onko tämä taistelu kuolemaan asti vai vain siihen asti, että joku meistä pissaa vähän? Orrak virnisti. Mahtavaa, Kaarn mutisi. Hän on sellainen virnistelijä. Sinä iltapäivänä lumelle piirrettiin kaksintaistelupiiri. Luiden, höyhenten ja vanhojen vuohien kyynelten reunustama piiri. Koko kylä kokoontui, lyöden vetoa kuivatuilla hedelmillä ja pitkillä katseilla. Kaarnille annettiin seremoniallinen maila. Se oli kauniisti kaiverrettu, täydellisesti tasapainotettu ja aivan liian pieni hänen sorkkamaisille käsilleen. Orrak saapui keihään, 6 pakkauksen ja sellaisen miehen itsevarmuudella, joka ei ollut koskaan vahingossa saanut porolta päähänsä. Alah seisoi heidän välissään. Yritä olla kuolematta. Teen parhaani, hän suuteli hänen poskeaan. Kaarn punastui niin, että hänen korvansa höyrysi. Rummut alkoivat, ja sitten hulluutta. Kaarn syöksyi. Orrak väisti. Kaarn kompastui. Orrak nauroi. Kaarn heitti lunta hänen kasvoilleen. Etulyöntiasema, Orrak tökkäsi keihäällä. Kaarn torjui kasvoillaan. Ei ihanteellista, he kamppailivat, he liukastuivat, he keksivät vahingossa modernin painin. Kaarn lopulta pinasi Orrakin liikkeellä, jota voisi kuvailla vain vihaiseksi merisiilivalan syleilyksi. Antautu, Kaarn karjaisi. Orrak ei. Kaarn aivasti suoraan hänen suuhunsa. Orrak antautui heti. Yleisö riemuitsi. Myöhemmin, kun Orrak vietiin ompelemaan ylpeytensä takaisin kasaan, päällikkö lähestyi Kaarnia. Hän sanoi monia asioita, ylpeämpi aladi. Alah käänsi. Hän sanoo, että taistelit kunnialla. Olet nyt me heimosi kunniajäsen. Kaarn säihkyi. Voinko halata vuohta taas? No, fair. Sinä yönä he juhlivat. Taaskaan
oli tulta, naurua, lihaa ja minimaalista keittitapahtumaa. Kaarn istui Alahan viereen, sisältö, kunnioitettu, hieman mustelmilla, hän nojautui eteenpäin. Luuleksä, että sun ihmiset oikeasti pitävät musta nyt? Hän suuteli häntä. Se on kyllä, eikö? Hän nyökkäsi. Jossain puiden joukossa orava nyyhki, taaskin. Lukuku suusi. Ensimmäisen tulen luola Kaarnilla oli uni. Siinä hänellä oli päässään juustosta tehty kruunu, hän piti kädessään liekehtivää kalaa ja häntä kannustivat seremoniapukuiset vuohet. Hän heräsi hämmentyneenä, huolestuneena ja erittäin nälkäisenä. Varmaan se hirvi, hän mutisi. Tai marjasoppa. Tai stressi siitä, että minusta tulee kunniajäsen heimossa, joka ei ymmärrä tanssiliikkeitäni. Alah oli jo hereillä, terottamassa työkalua rauhallisella keskittymisellä, samalla kun hänen hiuksensa pysyivät jotenkin täydellisen sotkuisina tavalla, jonka Kaarn koki sekä pelottavaksi että epäreiluksi. Oletko valmis? Hän kysyi. Mihin? Hän osoitti horisonttiin. Vanhemmat antavat meidän vierailla ensimmäisen tulen luolassa. Kaarn räpytteli silmiään. Se on joko uskomaton kunnia tai ansa. Jes. Matka kesti 2 päivää. 2 päivää vaellusta nilkkoihin asti ulottuvassa lumessa, kiukkuisten hirvien väistelyä ja Goranin ruumiittoman filosofisen neuvon kuuntelemista kaarnan päässä. Katso sisäänpäin, ellei susi jahtaa sinua, silloin katso ulospäin ja nopeasti. Alah johti itse varmasti. Kaarn seurasi äänekkäällä innolla ja useilla kompastuksilla. Eräänä hetkenä hän kaatui lumihankeen ja nousi ylös oksat ja katumus päällään. Oletko kunnossa? Alah kysyi. Kyllä, hän sanoi, peitettynä ärtyneellä hiirillä. He saapuivat luolalle juuri kun aurinko laski kukkuloiden taakse. Se oli valtava, avautuen ylösrinteeseen kuin jonkin muinaisen pedon suu, joka ei ollut käyttänyt hammaslankaa viime jääkauden jälkeen. Käsiä ja jalkatuet valaisivat sisäänkäynnin. Sisältä lämpimästä ilmasta leijaili ulos emmalen, hiilen ja mysteerin tuoksu. Alah kääntyi. Tämä on pyhä maa, vanhin tunnettu luola. Ensimmäinen tuli sytytettiin täällä. Kaarn nyökkäsi vakavana. Sitten hän liukastui kostealla kivellä ja löi päänsä seinään. Perinne, jota aion nyt jatkaa. Luolan seinät olivat peittyneet piirustuksiin, ei vain mitään piirustuksia. Taidetta. Viivat ja kaaret tanssivat okran, hiilen ja haalistuneiden kasvivärien sävyissä. Mammutteja, peuroja, tuli, aurinko. Ihmiset tanssivat, metsästivät, pitivät kädestä. Ja hahmot, jotka näyttivät hyvin tutuilta. Alah osoitti yhtä. Se olet sinä. Kaarn hengähti. Mitä? Miten? Se ei ole kirjaimellisesti sinä. Se on joku, joka on kuin sinä. Neandertal. Hän siristi silmiään. Meillä on kuutioita tässä taiteessa. Hän hymyili. Olet täällä legendaarinen. He siirtyivät syvemmälle luolaan. Alah sytytti soihtua. Ilma tihetyi. Seinät kapenivat. Sitten se avautui laajaksi huoneeksi, joka hehkui himmeästi valoa valaisevista sienistä ja muinaisista hohtavista kivistä, jotka olivat todennäköisesti radioaktiivisia ja ehdottomasti eivät nykyaikaisten turvallisuusstandardien mukaisia. Keskellä yksi mustunut nuotiopaikka. Alah polvistui sen viereen. Tässä se on, ensimmäinen tuli. Kaarn polvistui myös. Vau, hän tökkäsi sitä. Höyryävä tuhkapilvi osui häntä kasvoihin. Olen maistanut aikaa, hän yski. Alah ojensi hänelle pussillisen pigmenttiä. Mikä tämä on? Piirtämistä varten. Se on perinne. Kaarn otti pussin, hän kastoi sormensa, hän tuijotti seinää, hän maalasi. Huonosti, erittäin huonosti. Hän yritti tehdä poroa. Se näytti kömpelöltä käärmeeltä, jolla oli sarvet ja kehonkuvaongelmia. Hän yritti tehdä mammuttia, se näytti vihaiselta perunalta, mutta hän hymyili.
Ala piirsi myös. Hänen viivansa olivat puhtaita, hänen muotonsa elegantteja. Hän piirsi kohtauksen. 2 hahmoa, toinen lyhyt ja leveä, toinen pitkä ja hoikka, kävelemässä yhdessä lumen halki. Karen katsoi sitä. Se olemme me. Hän nyökkäsi. Hän yritti halata häntä, sai pigmenttiä hänen kasvoilleen ja julisti. Olemme nyt virallisesti luolataiteilijoita. Sinä yönä he pysyivät luolassa, lämpö pienestä tulesta, historian kaikuja ympärillään. Karen katsoi kattoa. Niin, mitä nyt? Ala kohautti olkapäitään. Me otamme sen, mitä näimme, takaisin. Jaa se, piirustukset, totuus. Meidän ihmisemme, molemmat puolet, olivat täällä. Together. Karen kurtisti kulmiaan. Luuleeko hän, että he uskovat sen? No? Cool. Mutta me näytämme heille. Hitaasti, carefully, strategisesti, ei. Emotionaalisen syyllisyyden ja ylivoimaisen tarinan kerronnan kautta. Erikoisalaani. Seuraavana aamuna he palasivat kylään. Vanhimmat odottivat. Niin oli Groba, joka oli jotenkin ilmestynyt horisontista kuin karvapeitteinen tornado. Karen hymyili. Groba, seurasit minua. Tunsin, että olit lähellä ongelmia. Ja lisäksi tylsistyin. Hän siristi silmiään Alahille. Sitten luolamaalausten luonnoksiin, jotka Karen oli tehnyt kuorelle. Onko tuo villasukka? Ei, se on Alahin piirustus minusta. Oi, se on todella imartelevaa. Takaisin kylässä Karen yritti selittää kaiken. Tuli, perintö. Yhteinen menneisyys. Suurin osa sapiensista kuunteli kohteliaasti. Yksi mies kysyi, todistivatko piirustukset, että hän sai ottaa 3 vaimoa. Häntä ei huomioitu, mutta muut nyökkäsivät. Mietteliäänä sitten joku julisti Karenin liekkiviestin viejäksi, ja sitten joku muu rakensi pienen pyhäkön hänen tekemänsä vihaisen perunamammutin piirroksen ympärille. Sitten joku kysyi, oliko Karenin palvominen hyväksyttävää. Ei, hän huusi. Liian myöhäistä. Karen oli vahingossa perustanut kultin. Luku 7. Tulen kuiskaukset Karenilla oli kehittynyt uusi ongelma. Pahempaa kuin lumi saappaissa. Pahempaa kuin marjoista johtuvat hallusinaatiot. Pahempaa jopa kuin se kerta, kun hän vahingossa kosi mammuttipatsasta ukkosmyrskyn aikana. Hän oli nyt profeetta. Hän ei pyytänyt tulla sellaiseksi. Hän ei hakenut. Ei ollut haastattelua, ei koulutusta, ei esitteitä. Yhtenä hetkenä hän piirsi mammutteja kuin tärisevä mäyrä. Ja seuraavana hetkenä kyläläiset toivat hänelle lahjoja, polvistuivat ja lauloivat asioita kuten Karen puhuu tulta, Karen piirtää taivaan petoja, Karen ei puhu tulta, hän mutisi Alahille, kun pieni lapsi tarjosi hänelle punajuurta, joka oli veistetty hänen kasvojensa muotoon. Piirsit 2 aaltoa ja ympyrän, Ala sanoi virnistäen. Se apparently tarkoittaa nyt kosmista jälleen-syntymää ja sen piti olla mammutti, joka syö keittoa. He ajattelivat sen olevan auringon syntymä uudelleen esi-isien viisauden kautta. Tarkoitan, että se on vähän sitä, mitä tarkoitin. Hän taputti hänen olkapäätään. Sinulla on lahja, seka sorrolle. Samaan aikaan jännitteet kytenivät. Ei kaikki pitäneet siitä ajatuksesta, että karvainen ulkopuolinen yhtäkkiä palvottiin kuin shamaanin ja metsäpalon hengellistä rakkauslasten yhdistelmää. Orrak, joka yhä hoiteli murtunutta ylpeyttään ja mustaa kasvojaan, molemmat Karenin aiheuttamia, oli vetäytynyt telttaansa ja ilmestyi sieltä kantaen sudenkarvakaapua, erittäin vakavaa kulmakarvojen kurtistusta, ja mitä voisi kuvailla vain pahan suovaksi silmänrajaukseksi. Hän suunnittelee jotain, Groba sanoi. Tiedän tuon katseen. Se on sama ilme, jonka minulla oli ennen kuin haastoin karhun painiotteluun. Voitit sen ottelun, Karen sanoi. Karhu ei muista sitä noin. Sitten tuli. Ei pyhä, ei hengellinen. Kirjaimellisesti joku poltti Karenin pyhäkkötulen. Sen, jossa on vihainen perunamammutti. Se syttyi tuleen niin nopeasti,
että poltti läheisen vuohen kulmakarvat. Kyläläiset huusivat. Kaarn juoksi kohti savua ämpäri vettä kädessään ja kasvoillaan täysi paniikki. Kuka teki tämän? Joku huusi. Kuka harhaoppinen uskaltaa kieltää tuliprofetin? Joku muu lisäsi, epäilyttävän innokkaasti. Kaarn upotti palavan kuoren tiristen ja kiroillen. Allah ilmestyi hänen viereensä silmät siristyneinä. Tämä ei ollut sattumaa, hän kuiskasi. Tämä oli viesti. Kaarn katsoi paahdettuja jäänteitä perunamammuttistaan. Viesti on selvä, tarvitsen piirustustunteja. Ei, viesti on, olet uhka. Sinä yönä koolle kutsuttiin kokous. Oikea, virallinen kokous. Oli soihtuja ja vakavuutta ja taittuvia puita, sillä tuoleja ei ollut vielä keksitty. Kaarn seisoi keskellä, tulenvalon kohokohta sai hänet näyttämään sekä majesteettiselta että hieman hikiseltä. Pyhäkkö paloi, Allah ilmoitti. Symbolit tuhottiin. Tämä ei ollut onnettomuus, murmuroita. Päiden pudistuksia. Hengästyneitä ääniä. Yksi mies pyörtyi teatraalisesti, mutta nousi ylös, kun hän tajusi, ettei kukaan katsonut. Orrak astui esiin. Miksi annamme tämän ulkopuolisen puhua tulen puolesta, hän kysyi. Hän piirtää huonosti, hän puhuu huonommin, hän ei ole meidän joukossamme. Kaarn nosti kätensä. Okei, kyllä kaikkeen tuohon, mutta myös en pyytänyt olla profeetta. Rehellisesti sanottuna olen hämmentynyt. Halusin vain, etten kuolisi yksin lumeen. Lisää mutinaa. Hän tuo muutosta, Allah sanoi. Uusia ideoita. Katso ympärillesi. Meillä on toivoa. Huumori, ylikansallinen keskustelu. Hän on kävelevä, diplomaattinen tapaus, mutta hyödyllinen sellainen. Groba nousi ylös, kädet ristissä kuin vihainen vuori. Hän voitti Orrakin kaksintaistelussa. Hän saa lapset nauramaan, ja hän auttoi minua pyydystämään peuran huutamalla sille, kunnes se pyörtyi. Tavoitteeni oli pelotella sitä, Kaarn sanoi. Se oli lähinnä sekasortoa, Groba sanoi. Mutta tehokasta. Huolimatta tuesta, neuvosto oli jakautunut. Jotkut halusivat Kaarnan pois. Toiset halusivat hänen olevan vastuussa koulutuksesta, keitonjakelusta ja seremoniallisesta tanssista. Yksi jopa ehdotti toisen pyhäkkön rakentamista hänen kunniakseen, tehty kokonaan mammutin luista, ei pyhäkköjä, Kaarn sanoi. Olkaa hyvä, jaetaanpa nyt vain totuus. Luola tuli. Yhdessä ei kultteja. Liian myöhäistä. Joku mutisi. Allah veti hänet syrjään. Meidän täytyy selvittää, kuka sabotoi sinua. Quietly. Hiljaa ei ole erikoisalaani. Sitten anna minun hoitaa se. Kuutamossa Allah hiipi leirin läpi. Hän kuunteli. Hän katsoi. Hän löysi Nokialan jäljen, joka johti telttaan. Orrakin hän hiipi sisään, sisällä, piirustuksia. Kopiot Kaarnin piirroksista, palojälkiä. Ei luukaulakoru, jossa on tuntematon symboli. Vieraaseen heimoon kuuluva merkki. Ei vain kateellinen, hän kuiskasi. Hän on vakoja. Hän hiipi ulos ennen kuin Orrak palasi, melkein kompastuen hänen seremonialliseen oravahatukseensa. Seuraavana aamuna hän kertoi Kaarnille, hän räpytteli silmiään, odota, eli en ollut ainoa ulkopuolinen. Hänet istutettiin tänne, luultavasti jakamaan meitä, ja sinä, vahingossa, yhdistit meidät. Kaarn tuijotti kaukaisuuteen. Vahingossa menestyksekäs, olen kehittymässä. Viimeinen neuvosto kutsuttiin koolle. Orrakia kohtasi syytös. Todisteet esitettiin, hän ei kieltänyt mitään. Luotatko häneen? Orrak haukahti. Tulen hölmö! Mammutti sarjakuvataiteilija? Kyllä, Allah sanoi. Koska hän on rehellinen.
Orrak yritti paeta. Groba löi hänet keittoladalla. Oikeutta. Kun Orrak oli poissa, luottamus palasi hitaasti. Kylä korjasi Kaarnin pyhäkköä, hieman paremmissa mittasuhteissa tällä kertaa. Ihmiset lopettivat laulamisen, mutta he tulivat silti hakemaan neuvoja, tarinoita ja erittäin kömpelöitä halauksia. Kaarn seisoi eräänä yönä tulen äärellä, katsoen tähtiä. En tarkoittanut, että mikään tästä tapahtuisi, hän sanoi. Allah kietoi kätensä hänen ympärilleen. Siksi se juuri toimi. Varjoista Goran kuiskasi. Kaaoksen profeetta. Tasapaino palautettu. Kaarn hyppäsi. Miten sinä pääsit tänne? Savea ja salaisuuksia. Luku 8. Tuli hampaan perintö. Kaarn oli pukeutunut villamammutin turkiksesta tehtyyn viittaan, seisten kalliolla ja huutaen joukkiolle hämmentyneitä lapsia, jotka pitivät keppejä käsissään. Tämä, hän karjui, on koulutusta. Yksi lapsi aivasti, toinen kaatui. Muut tuijottivat kuin katselisivat karhun yrittävän algebraa. Kaarn huokaisi. Okei, ehkä aloitetaan kävelemällä ja murisemalla harmoniassa. Kaarn, Allah kutsui lempeästi sivusta, en usko, että koulun aloittaminen huutamalla motivoivia iskulauseita taaperoille on perinteinen menetelmä. Keksimme perinteitä, hän huusi takaisin. Lisäksi luulen, että tuo juuri söi kepin. Oli kulunut viikkoja siitä, kun Orrak oli karkotettu, heitetty kylmään vain varoituksen, pienen leipäpalasen ja Groban terävän loukkauksen saattelemana, joka kaikui päivien ajan. Siitä lähtien rauha oli palannut heimoon. Enemmän kuin niin, yhteys. Kaarnin tarina ensimmäisen tulen luolasta oli levinnyt. Ei vain Alahin heimossa, vaan myös lähialueen ryhmissä, jotka tulivat kuuntelemaan, katsomaan ja esittämään epämukavia kysymyksiä, kuten miksi mammuttisi piirroksessa on 6 jalkaa? Se juoksi todella nopeasti, Kaarn selitti. Oliko se 2 mammuttia? Ei, se oli vahinko. Onko sillä pläs aurinkolasit? Taide on tulkittavaa. Groba oli julistanut itsensä asioiden lyömisen varakansleriksi. Opetan heitä metsästämään, keräämään ja huutamaan kunnolla tuuleen, hän sanoi ylpeänä. Goran, joka oli lopulta paljastanut seuranneensa Kaarnia koko ajan kautta henkisen matkan ja mahdollisesti hyvin ajoitettujen nokosten, nimitettiin filosofian ja savun tulkinnan johtajaksi. Jos tuijotat tulta tarpeeksi kauan, hän sanoi lapsille täynnä olevalle huoneelle, se joko paljastaa universumin tai saa sinut vain päänsärkyiseksi. Joka tapauksessa oppi on opittu. Laa-parantaja aloitti anatomiatunnin käyttäen vihanneksia ja ylijääneitä luita. Tämä, hän nosti ylös lantun, edustaa maksaa. Älä vahingoita sitä. Saat vain 1. No, ainakin 1 lantun. Entä Kaarn? Hänen virallinen nimityksensä oli tarinoiden liekkihammas kertoja. Lähinnä siksi, että kukaan muu ei halunnut työtä, mutta myös siksi, että kun hän puhui, ihmiset nauroivat tai haukkoivat henkeään, tai ajoittain pyörtyi. Joka tapauksessa se oli vaikuttavaa. Hän seisoi kylän keskustassa joka yö, tuli rätisi hänen vieressään, kertoen tarinoita yhtenäisyydestä, selviytymisestä, suuresta porotapaturmasta ja siitä, kuinka vuohen halaaminen voisi johtaa kansainväliseen välikohtaukseen. En tiennyt, hän sanoisi, että marjamehun levittäminen seinälle saisi ihmiset luulemaan, että olin löytänyt jumalallisen. Halusin vain piirtää välipalan. Ihmiset kuuntelivat. He nauroivat, he nyökkäsivät ja hitaasti he oppivat. Mutta Kaarn tiesi, että tulevaisuus ei ollut vain tarinoita. Se oli yhteys. Eräänä aamuna hän ja Ala seisoivat jyrkänteellä, josta avautui näkymä laaksoon. Alhaalla useiden heimojen jäsenet, sekä neandertalilaiset että homo sapiens, työskentelivät yhdessä, riitelivät äänekkäästi ja rakensivat rakenteita, jotka pääasiassa eivät kaatuneet. Me teimme sen, Ala sanoi.
Kaarn nyökkäsi. Oletko varma, ettei tämä ole vain erittäin monimutkainen kuumeuni? Hän otti hänen kätensä. Vain yksi tapa selvittää se. Sinä keväänä he pitivät ensimmäisen tulijuhlan, siellä tanssittiin. Huutoa. Taiteelliset kilpailut, joissa käytetään kiviä. Yksi lapsi yritti jongleerata tulta ja ohjattiin heti Groban "Mitä ei kannata sytyttää tuleen" seminaariin. Kaarn piti puheen. Se kesti 15 minuuttia, sisälsi 3 keksittyä sanaa ja uusinta näytöksen siitä, kun hän luuli nukkuvaa karhua säkkituoliksi. Yleisö naurahti äänekkäästi. Ja kun hän oli lopettanut, lapsi, pieni, suurisilmäinen, mahdollisesti tahmea, nosti käden. Tuli profeetta Kaarn? Kyllä, pieni mahdollisesti sokerinen. Mitä seuraavaksi? Kaarn pysähtyi, sitten hymyili. Me piirrämme, rakennamme, me laulamme, kaadumme ja nousemme ylös. Syömme hieman palanutta lihaa. Riitelemme. Me annamme anteeksi. Me muistamme, ja mikä tärkeintä, hän viittasi ylhäällä oleviin tähtiin, me keksimme sen matkan varrella. Sinä yönä, tulen valossa, lepattavassa valossa, ala nojautui lähelle. Tiedätkö taas, hän kuiskasi, et ole vain hyvä tarina. Olet hyvä loppu. Kaarn kääntyi hänen puoleensa. Sitten varmistetaan, että seuraava alku on vielä parempi. Ja sillä, muinaisen taivaan alla, outojen ystävien ja vielä oudompien legendojen ympäröimänä, neandertalilainen ja sapiens kulkivat yhdessä kohti tulevaisuutta, mahdollisesti kohti toista vuohiin liittyvää katastrofia. Mutta tällä kertaa ainakin he kohtaisivat sen yhdessä.